Et pure. Ei, mun sukkia. Au. Ei se purra. Ei vitsi. Huonosti koulutta. Ei alkaa. Au! Ei! No hieno. Ei! Ei alkaa. Ei! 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 Jäikki auki. No just se, joo. Ah.
Täällä on joskus niin, no aivan, kun ihan päättömästi meni ja tosi niin kuin, kova rähinää. Jätsi varmaan joutui vähän koventamaan, kun tuolla alkaa olla niin leuatkin niin, semmoset. Kätevästi, joo, se on hyvä. Se on isompi. Se on tuo ikäinen. Se oli alusta asti suurin. Rumpaatko nyt naistaa? Rumpaatko vähän? Joo, se on ihan sellaista samanlaista tullut tommoseksi, että vähän niin kuin myöhemmin. Se on sellainen sama.